Siinä on aika mielenkiintoisen näköinen puukasa. Joo. Niin, se nyt pitäisi tietysti saada tonne Sateen suojaa. sateen suojaa ja... Joo. Mä olen nyt vähän kyllä sanaton, kun sen takia, kun eikö me just tuossa kevättalvella niin kaadatettu puita ja meillä oli täällä aika monen puusavotta ja nyt meillä on pihalla tommonen hirvittävä kasa koivuklapeja. Joo, 10 kuutio, heittokuutio ne on. Joo. No mikä sulla oli ideana tilata noin? No täytyy puita olla koivuhalkoja oikein, että kun meillä ei itsellä koivuhalkoja ole, niin Niin. Ai ei. paljonkaan onhan siellä vähän, mutta No niin, just joo. Eli just kun ollaan päässyt edellisistä savotoista, niin johan alkaa uusi. Onko no nyt sit oikein kokosta kaikki, että toi menee meidän hellaa ja kaminaa? kyllä niitä joutuu vähän pienimään tuossa noita isompia palikoita, mutta katsotaan myöhemmin sitä. Aha, sinne on tullut muuten orava tonne noin Joo. seuraamaan meidän touhuja, mutta aloitellaan. Aloitellaan jo. Osa on tämmöisiä lyhkäisiä puita ja ne ei yllä seinää sitten. Ja osa on pitempi. Ne vähän vaihtelee, kato. Niin eli sä lajittelet niitä nyt jotenkin siinä vai? Joo, mä lajittelen noin havupuut tonne kauemmas ja koivut tähän alkupäähän. Pitäisikö meidän vähän jakaa näitä töitä? Ja Musta tuntuu vähän, että ei mene nyt oikeudenmukaisesti, kun mä seison tuolla kameran takana ja sä teet kaikki hikiset hommat. niin, ei tässä nyt hiki tuu, tää on aika kevyttä hommaa. Niin, mutta kyllä me voitais tehdä silleen, tiedätkö, jos sä kippaisit nyt tosta ton Joo, puukuorman jonnekin. Ja joo. mitäs jos mä, niin, sä voisit tietysti, hetkinen, toi on niin painava toi kärry, että mulla on vähän hankala Joo. viedä. Eli tehdäänpä niin päin, että otetaan tähän yksi kärry, Joo. kapea, ja sitten viedään tonne, ja sitten kun sä oot tyhjentänyt, niin mä tuun sitten jatkan. Tyhjennä ja sä täytät. Selvä, selvä. Ja sitten mut täytyyhän mun tuoda tonne ylös toi. Ei tarvi, kun minä tuun hakemaan ja tuon. Ahaa, no sittenhän tää meni helpoksi. Aha, sä tuot mulle vaihtokärry, hyvä. Joo. No niin, sit vaan. Viet sen. Samaan paikkaan vaan laitat sitten ton toisen kärryn. Joo. Niin. Mä oon nyt tuonutkin nää, kato kun nää on niin kuivia nää puut. Nää ei paina mitään. Nää on niin kevyitä. Joo. Joks alkaa väsyttää. Ei väsytä.
Joo. Mitähän se kello on? En mä oo kattonut, mutta kyllä se varmaan jo, no on se nyt varmaan ainakin 8. Niin, kohta puoli pitää pistää sauna lämpenemään varmaan. Joo. Mä en nyt enää hae yhtään kuormaa tuolta. Ai jaa. Joo, ei sä, kun sä saat ne laitettua, niin sitten me varmaan puillitaan. Eihän meillä mikään urakkatyö oo. Eihän meillä oo. No niin, se on sit varmaan toistaiseksi viimeinen kuorma ennen kahvitaukoa. Joo. Tää saadaan vaan tonne liiterin. Keitetään kahvit sit. Onko sä kohta juonut? En mä vielä ihan oo. En mä mitenkään kiirehdy. Ei meillä urakkatyö oo. Juodaan vaan kahvit rauhassa ja sit mennään. Mukavasti tuli noita pilviä tohon, että vähän varjostaa, ettei oo niin kuuma. Siis nyt oli tarkoitus sitten, että mä laitan tästä tätä koivua tonne. Joo, laita sinä koivua sinne. Koivua tonne noin. Sitten heittele mulle, kato, kun mähän en silleen tunne näitä puita. Tossa on ainakin mäntyy, kyllä mä nyt sen näen. Joo. Tässä on aika paljon mäntyä tässä kuormassa itse asiassa. Tässä on koivuja. Nämä. Niinpä se on. Sitten kun mä näen koivun kaarnaa, niin kyllähän mä sitten tunnen, mutta nää on nyt ainakin. Siinä oli vielä viimeinen pala mulle. Mä en tiedä mitä noi. Selvä. Sitten mä lähden hakemaan uutta kuormaa. No niin, se on siinä. Se on nyt se viimeinen kuorma sitten tuolta keinusta, eikö se olekin? Joo. Joo. Tää on tämmöstä pikkupalikkaa, mutta koitetaan kasata ne tänne.
Joo, niin mä luulin, että mä voisin viedä ton Joo. kuorman tosta. Aika hyvän kokosta jo ihan valmista. Joo. Sinne. Joo. Joo, ei niitä hirveän paljon ole, niitä ihan paksuja ole. Joo. Että tuonne keinuun kyllä mahtuu ne kaikki. Kyllä. Varmaankin näyttää siltä. No niin, nyt ne tuli ne meidän kauan odottamat sateet, mutta tuli vähän väärään aikaan. Vähän väärään aikaa tuli, kun ei ehditty ihan vielä noita puita saada suojaa, mutta hyvin on mennyt ja tästä jatketaan. Siinä on sitten isäntä ja hänen puunsa. Mitä sä luulet, minkä verran tässä nyt on tosta meidän, mitä meidän piti tänne tuoda, olisiko puolet? Joo, voi olla jo. Puolet suurin piirtein. No, sehän on aika hyvä tilanne sitten, että Joo. mä jo tuossa äsken sanoin pihalla, kun peiteltiin toi puut tuossa pressulla, niin sanoin, että eiköhän me lopeteta tää kuvaaminen tähän. Joo, kyllä. Niin. Hidastaa se vähän töitä. Ai sulla? Mä en oo huomannut muuten mitään hidastumista. Ei, ehdoton ei.
Mitä? Takapuoli suoraan linssin edessä. No, Pelkkä takapuoli. no leikkaat sen pois nyt. Ei sitä voi leikata. Eli aloitat sillä, että et suoraan pyllistä kameraa. Niin voisitko sä, voisitko sä olla tällä puolella? Mä katson vaan, että sä oot mahdollisimman eduksi. Noin. Ja sit sä Sitten mä pyllistän. Ei, kun toistepäin justiinsa. Just toistepäin. Niin kuin sä olit äsken. Noin. Tää on meille vähän muistoko. Voihan olla, että tää on meille viimeinen kesä. Tai toka vika. Niin. Tai kolmas vika. Ei tiedä. Ei tiedä, sit on kiva joskus vanhana istua kiikkustuolissa ja Joo. muistella niitä aikoja. Joo. Kyllä. Sä olet laittanut jo meille päiväkahvit valmiiksi, niin On. Joo. lähdetään kahveelle. Lähetä. Noi varmaan hyvin mahtuu noi puut tänne sisälle. Nyt vaan varovasti. Montako kuormaa tästä tuli? 6 kuormaa vai 5? 5, 6. 6 kuormaa, joo. Aika hyvä. No niin. Nyt me viedään nää tonne varastoon ja sitten pidetään juomatauko. No niin, se on tyhjä. Etsi ja toivoo löytävänsä. No kuule, oiskohan se silleesti, että nää riittää nyt nää koivuklapit ja Joo. lopetetaan tähän näin. Sitten me toi aukkokohta me täytetään noilla isommilla koivuklapeilla, Joo. mitkä sitten pienennetään myöhemmin. Joo. Äläs kaivele sieltä kuule, sortuu koko pino. No niin, Hyvä. nyt lähdetään. Joo. Siinähän on muuten nyt sitten sellaista niin kuin oikein priimapuuta. Joo. Toi on sitä, mitä me ollaan ihan, ei nyt piti kehu itteensä, mutta kuitenkin rakkaudella klapitettua puuta, koivua. Joo. Se oli hyvä, kun sulle välähti, että siellä katoksessa niin on siellä keskellä niin tommonen aarre, eli koivuklapia. Niin nyt me saadaan siihen oikein. Se on kyllä hyvää. Se on puhdasta, suoraa, sopivan pituista kokosta. Joo.
Priimapuuta. Jaha, pitäisikö meidän pitää joku näköinen yhteenveto? Mä kävin tuolla sisällä vähän kampaamassa tukkaa ja... Otatko tätä vai tuota? Mä otan vaikka tuota kokista. Jaa. Tai mikä lie. Katsomaan siinä. No mitäs sä niin muuten tosta puusousta ajattelit? Menikö se sun niin ajatusten mukaan? Meni ihan. Ei ollut yhtään. En mä uskonutkaan, että se mitenkään on ylivoimainen on. No ei varmaankaan. No Joo. tietysti. Viime kesänä oli samanmoinen kuorma tossa ja se meni kans ihan hyvin. Ja nyt tietysti vähän oli noita meidän omia tekemiä tuossa tuotiin tonne. Niin, Mutta kaikki meni. joo. Ei ollut ylivoimasta. Niin, mutta tietysti tästä täytyy ottaa huomioon se, että sä oot ollut tosiaankin sydänoperaatiossa. Joo. Että se nyt tietysti, että jos ei sellaista olisi eikä tätä tietäisi sitä. Niin. Viime kesänähän sitä ei tiedetty. Nyt se on tiedossa, niin nyt on paljon rauhallisemmin ottaa. Joo. Joo, mutta ihan hyvä. Täytyyhän sitä liikuntaa olla ja kuntoilua. Ja... Kyllä.